Suomen marja- ja sienisadosta otetaan vuosittain talteen vain murto-osa. Keräämättä jäävät luonnonantimet ovat suuri kansantaloudellinen tappio. Älä jätä miljoonia mätänemään metsiin, käytä oikeuttasi. Onhan marjojen ja sienien kerääminen metsästä jokamiehen oikeus. Muista kuitenkin rajoitukset Lapin hillasoilla. Osallistu Suomen historian suurimpaan malminetsintäkilpailuun Malmimaniaan. Yksi pieni kivi voi tuoda sinulle paljon rahaa puhtaana käteen. Kysy lisätietoja Geologian tutkimuskeskuksesta, kaivosyhtiöistä, lähimmästä osuuspankista, alueesi maakuntaliitosta tai kunnan virastosta. Oikein hyvää sunnuntaita. Täällä MTV:ssä nähdään hetkisen kuluttua viimeinen osa Sodan tuulista. Siinä japanilaiset hyökkäävät Pearl Harborin tukikohtaa vastaan tuhoisin seurauksin. Marjat ja sienet Eskimoon. Eura pakastusfolio. Selvää. Muovitettu. Kestävä. Kaikille oma Eskimo. Eskimo rakastaa pakasteita. Helppoa kun on Eura. Täältä tullaan, Pakkanen. Whis, whis vaan. Kato, näin näppärää. Jaa niin, mikä? No whis pakastus. Ja sitten sen kun syödään. Whis, whis. Tekemisen iloa. Whis. Lahtelaista. Totta kai. Ootko valmis? Ihan heti. Voi. Minnekä sitä noin hennon ollaan menossa? No ostoksille. Ai Kuutamolla. Hei, kun kupongilla. Postiostos on vaivaton, postiostos on huoleton.